Yeah, I think it's green at least, because I would take some condition of 6 and then it's coming. Because the guy in Mauro is not and then stop dying. Actually, I don't even need to think of the first one. Yeah, I thought that tactic would win because of this. Because of this nice corner. But I was afraid of this. Because I was afraid of maybe it's not winning. I mean, bishop back, but they had to put pawns on f4 and they possible to take one pawn. Now it's a little bit. And it's good like this, and I wasn't sure. But I thought, okay, it's used in one game. If I put on bishop b1 and knight f5 and made a win, you have a winning chance. Yeah, but I thought somehow it could go to candle 6. But the problem is that to see if the pawn is strong, like you can exchange this, but you can never exchange it. I didn't even look at I thought this one. Okay, I didn't even have to see this one. I couldn't play Okay, but I was afraid of king comes and you take against this. That's why I thought you keep this cheap one and take there from this. Yeah, but I think it's okay. Ah, okei, okay, siis sä pelat näin. Oho.
Mutta eikö tässä tule jotain, eikö Valkoinen pysty nyt, eikö tämä on niinku kuitenkin siis kun tämä tai tämä on niinku ne, ja mä oon tätä katsotaan, että tämä olisi mun mielestä hyvä, eikö käydä, eikö tässä tule C5? Tuleeko tämä heti niinku C5 vai? Tai se on yksi jatko, vai onko tämä niinku sitten? Mä en ole ihan varma, siis mä en tiedä, missä järjestyksessä tähän tultiin itse asiassa. Mun mielestä tässä nyt on niinku yleensä tässä pelata lähtien 7 tai lähtien. Okei, siis mä oon pelannut niinku samansuuntaista silleen, että EQ tai joku pelattu ratsus EQ. Niin, tässähän tää on niinku se toinen niinku, eikö tää on se ihan päivä? Tai tässä voi valita, että pelaako E6, G6 vai ratsus EQ. EQ ja mun mielestä niin... Okei, okay, mutta mä en ole varma siitä, että onko tämä C6 tämän aina, niin sehän ei jää aina välttämättä sen ratsun parasta. Olisiko se C5 tosiaan se ratsun C6 niin, se juttu? Niin, mutta sitten voi olla, että voiko tämä tulla näin? Tässä tulee aika. Näin mä olin ajatellut, että mä pääsen E5 pelaamaan tai jotain. En mä tiedä, jotain tällaista mä oon niinku nähnyt paljon sitten. No miten se meni niin? Elikkä sitten tuli lyönti. Okei, no, mutta se varmaan sopii sulle. Joo. Ja sitten lähti B3. Ja nyt lähti B4. Nyt mulla on varmaan samassa. Ja sitten lähdettiin E7 tässä. Lähti B2. Ja sitten mä oon katsonut tämmöistä, että voisi olla näin, että putki ja sitten lähti tulee tänne näin. Ja idea on se, että nyt tää on niinku ollut mun mielestä hyödyllinen mustalle tää lähetti B4, kun lähetinpaikkahan on täällä näin. Eli sä käytän heikon D4-sotilaankin, mutta et sä niinku houkuttelet Valkoisen pelaamaan lähetti D2, jolla se kuningattaren suoja, jos mä häviin tuohon D4. Ja tässä mä katson linnoitteen tuossa, sitten lähdettiin H7. Se ei oikein. Okay. Ja RG5, Dami H5. No, sulla on ratsuaf 6. Niin on. Niin. Niin, se, niin. Se ei toimi tässä. Mutta mä nyt halusin, että tähän ottaa. Joo. Ei varmaan ole tämä ihan. Mutta tähän olisi lähdin pieni kohdalla. Joo. Tämmöisessä asemassa. Ai niin, ja nyt tämähän tuli vasta tehdään. Ah, okei, okay, no sit se vähän muuttuu. No niin, huono tätä tää lähti. Ehkä sitten se oli Sakilla. Sulla ei jäänyt tuo hyvä lähti. Tuonne ei käy. Mikä se nyt on? Tässä vielä pitkään. Mä en tiedä tästä tämän paikasta. Ai niin, siis sun vuorolla. Niin. Ei, mäkin olin se taksilla. Jotenkin se valmistelisi A3B4, niin tavallaan, että voisi valmiiksi tässä näin. Niin. Sitäkin mä mietin, kyllä yhtenä, mutta mä olen huolestuttanut sen damin. Mä ajattelin huoleksi kuitenkin, että tämä on... Oisaa. Olisiko tässä ajatella, että lähetin D-kuntia ja sitä mä niin lähdin tällä hakemaan, että ensin tämä, ettei ole mitään lähetyksiä. Joo, okei. Okay. Niin... Jyri harmittaa, kun sä kuulee, että olis halunnut päästä pelasta. Hei, nähdään taas. Okei, nähdään. Moni se voi. Tää mennään mitään fudistreeniä. No niin, A3. Ei, torni on AC1. Koska jos toi struktuuri pysyy toi, niin se toinen oli... Tässä mä pitkään mietin puoli tuntia. P5. Joko mä teen susta Matin tai sä voitat loppupeliä. Siinä ei enää paljon... Et uhraat. Joo. Mutta
Sitten kaveri sanoi, että ei jää myöskään tolle. Joo, se on kyllä. Sä et voi lyödä siihen. Ei voi. Tuo on ollut hyvä sieltä. Hyvä koette. Mitä sä teet? 6 tonnia se yksi. Nyt lähtien sitten. Niin se on koska tuo kuitenkin siis... Mä en halua tuota, että A3 tulee. Tänne mä en vaihe kuitenkaan missään missä on. Mä halusin tänne, että katsotaan ratsuja. Eikö se voinut varastaa sieltä ratsuja? Ois. Tämä on kuitenkin vähän jähmetyttävä, kun sun se varmaan joutuu lyhyemmässä laajan lähteessä. Toi jos olikin lähtien 7 ja tässä nyt mä hain tätä. Sitten ratsu tulee tänne. Ja ratsu täällä. Ja silleen niin lukin sen ton. No katsotaan merkityksessä, jos tulisi näin, voiko tämän pelata? Onko sitä mahdollista? Se on kai. Joo, aivan varmasti. Jaa niin, siellähän lähti vielä 20. Tässä siinä voi tulla ensin lyhänty tänne. Näin, ja sitten tulee lähtenä. Tämä on kuule vaihtokauppa suolimmassa. Viin tämän tullut baarin. Joo, me nostetaan yhdessä. Joo. Hyvä tuohon E4, niin tämä ratsu tulee aika ikävästi tähän C-viin. Tietysti tämä on yksi vaihtoehto, että vaan avataan ne kikat. Tulee tietysti kaikki, onko B7 kuten muuten, missä ei vaikka. Onko siinä mitään? Sehän saattaa olla. Ei kai se B7 ole. Tarvii alkaa pekaksi. Odota. Eikö niin se ratto lähti osuksi? Niin. No okei, mutta mitä tapahtui välillä? Se ei tullut varmaan ratsuun. Mä otan sen lähettiä 7, niin hän ei halunnut tätä. A3. Joo, se antaa sulla vähän aikaa. Antaa aikaa. Taas ehkä ratsu sitten 5 jopa joutuu. Joo, mutta mä taas mietin B-liin. Siinä varmaan. Siis on vielä tämä, mutta se olisi tänne, se olisi pelannut. Niin, eli sitten tämä. Niin. Mä haluaisin, että tämä katsoi, että tulee.